Moi, mä oon Vesa. Mä oon Jusu. Ja me ollaan Pinkkarit. Tervetuloa Annecy-festareille ja Off Limits-kilpailusarjaan katsomaan mahtavia kokeellisen laidan kilpailuteoksia. Pari vuotta sitten, jos satutte olemaan mestoilla, meillä oli The Transient-niminen edellinen elokuva pyörimässä. Se oli tämmöinen. Tällä kertaa, tänä vuonna meillä on uusi leffa nimeltä Firewalk, josta pieni pätkä tässä. Siellä ollaan pimeällä puolella, niin kuin kuvasta näkyy. Siellä eri todellisuuden tasot sinkoili keskenään ja tässä filkassa kuoritaan niitä kerroksia yksi toisensa jälkeen. Ja siihen hommaan kun ryhtyy, niin eihän se ihan heti lopu. Tämmöistä siitä tulee sitten. Käykää katsomassa kilpailusarja, äänestäkää parasta ja nähdään mestoilla. Tulkaa moikkaamaan, jos satutte kävelemään vastaan. Nähdään tosiaan. Hyvä. Moi moi.